Huomenta. Tänään vertaillaan vähän pulttipyssyjä. Siinä on FXA ja Dewaltti ja peräkärry, peltivanne. Pitäisi olla aika piece of cake. Näistähän on aikaisempi video tuosta FXAsta ja uutena tuttavuutena mulla on nyt tuo Dewaltti. Katsotaanhan miten äijän käy. Otetaan tuo FXA tuosta ensin käyttöön. Ja katsotaanpa lähteekö. Ei se edes yritä. Otetaan pikkusen kiinni päin. Ja vaihdetaan työkonneksi tuo Dewaltti. Nyt meillä on tuossa Dewaltti. Mennään tuohon samaan pultin ääreen, mikä ei lähtenyt auki tuolla FXAlla. Ja vielä varmuuden vuoksi pikkusen kiristinkin sitä. Katsotaan mitä sanoo Dewaltti. Kyllä on koneissa eroja. Tuohon FXAhan liittyen, niin siitä on olemassa vanhempi video. Se löytyy tuolta minun kirjastosta, sen voitte käydä kahtomassa. Ja tämä Dewaltti on uusi tuttavuus. Ja tänään vaihdellaan 2 kärryn renkaat. Palataanhan seuraavan videon merkeissä sitten joskus, kun tulee kuvattavaa. Morjens!